Maaninkavaara on Miika Nousiaisen toinen romaani, joka ilmestyi vuonna 2009. Teos on humoristinen ja traaginen tarina suomalaisesta urheiluhulluudesta, erityisesti suomalaisesta kestävyysjuoksusta. Romaani kertoo Huttusten perheestä, johon kuuluvat isä Martti, äiti Sirkka, isäveli Jarkko ja pikkusisko Heidi. Intohimoisesti kestävyysjuoksun suhtautuva Martti valmentaa Jarkkoa, kunnes poika mystisesti katoaa kilpailumatkalla. Jarkon katoamisen jälkeen Martti masentuu ja Heidi päättää pelastaa isänsä aloittamalla kestävyysjuoksun. Tästä käynnistyy isän ja tyttären näkökulmista kerrottu absurditarina suomalaisesta perheestä. Lasken kielot patsaan juurelle. Teen asennon ja päästän ajatukset hetkeksi sinne jonnekin. Paavon aikaan. Heidiä kiinnostavat muut asiat. Miksi se juoksee alasti? Se on taiteilijan näkemys, niin kuin sekin, että tässä lukee isolla vain Paavonurmi. Eikä muuta tarvitsekaan. Jossain vaiheessa ihminen nousee saavutuksiaan suuremmaksi. Paavonurmi oli sellainen. Tämä on tyyliä. Tuossa pikkulaatassa on vähän lukemia, mutta ohikulkija näkee vain patsan ja nimen. Paavonurmi. Se olisi rienausta laittaa siihen vaikka vuosiluvut. Mitä rienausta se nyt olisi? No pahaa rienausta. Ette kai tekään luule, että Paavonurmi on kuollut. Eikös tuo kuollut 70-luvulla? Hautajaisissakin oltiin ensitreffeillä. Olitteko te oikeasti ensitreffeillä hautajaisissa? Oltiin. Enkö ollut romanttinen mies? Metsäjätti on Miika Nousiaisen kolmas romaani, joka ilmestyi vuonna 2011. Romaani kertoo Pasista, joka työskentelee metsäyhtiö Metsäjätin palveluksessa. Hän asuu vaimonsa kanssa Helsingissä ja pariskunnalle on syntymässä ensimmäinen lapsi. Pasi saa työtehtäväkseen palata kotipaikkakunnalleen Törmälään ja aloittaa kylän elinehdon paperitehtaan YT-neuvottelut. Törmälässä Pasi tapaa vanhoja, alkoholisoituneita ystäviään ja lapsuusmuistojen kautta miehet palaavat 1980-luvun Suomeen. Metsäjätti on tarina siitä, miten oman kylän poika palaa kotipaikkakunnalleen pukuherrana YT-paperit kainalossaan. Janne otti sorpuksen pakkauksesta ja painui vessaan. Se tuli 3 minuutin päästä ulos ja laittoi tyhjän pullon roskikseen. Kova jätkä, ajattelimme. 3-kiloinen nyytti naapurikunnan sairaalassa todisti pillua saadun ja sitten vielä vetää päälle viinapullon huikalla. Menimme historian tunnille. Kerroimme opettajalle iloisesta perhetapahtumasta. Opettaja onnitteli Jannea, joka yritti kätellä, mutta sen sijaan oksensi opettajan päälle. Opettaja otti horjuvasti Jannesta otteen ja auttoi oksentamaan roskakoriin. Samalla hän piti isällisesti Jannen hevilettiä poissa oksennuksen tieltä ja taputteli selkään. Hieno pedagogi, näin jälkeenpäin ajatellen. Mielensä pahoittaja on Tuomas Kyrön romaani, joka ilmestyi vuonna 2010. Teos kertoo noin 80-vuotiaasta miehestä, joka kirjoittaa mielipidepaastolle erilaisia valituksia. Hän aloittaa kirjoituksensa usein, kyllä minä niin mieleni pahoitin. Mielensä pahoittaja kritisoi kaikkia ja kaikkea. Hän asuu yksin Sysi-Suomessa, vaimon jouduttua vuodeosastolle ja pojan muutettua perheineen Helsinkiin. Mielensä pahoittaja on humoristinen kuvaus siitä, miten ennen kaikki oli paremmin. Kyllä minä niin mieleni pahoitin, kun kävin marketissa. Minä harvemmin niissä käyn. Myyvät naistunutta lohta ja kaikkea on pakko ostaa perhemäärä, vaikka 10% riittäisi. No, eilen kuitenkin hain 2 purkkia piimää, koska se on ainoa market näillä seudulla, mihin maitotuotteet tulevat Keski-Suomen meijeriltä. Muut myyvät kaupunkilaisten ja virolaisten lehmien maidosta tehtyä tavaraa, ja kyllä on kuulkaa eri makuista. Ihan on pahaa. Kaupassa käynnin jälkeen istuin sinne aulaan ja otin termoksestani kupillisen. Siinä on kävelykatu vastapäätä, ja mitä kaikkea voi ihminen nähdä muutamassa minuutissa. Minun isäni ei varmasti nähnyt koko elämänsä aikana yhtä monta ja kummaa ihmistä, kun siinä joutui todistamaan lopun ajan asioita. Ensimmäiseksi vastapäisessä kahvilassa istui nuori äiti, joka antoi lapsilleen tissiä. Kaikkien nähden ja oikein puristeli. Tiedän minä, mitä tästä sanotaan. Sanotaan, että on luonnollista. Niinhän se on. Kun ihmiskunta on yrittänyt joitakin tuhansia vuosia päästä irti sellaista välittömän luonnollista puuhista, kuten ulkoiselle kakkimisesta ja verikostosta, että mitenkäs se on tämän imettämisen kanssa. Tuli kiire mennä kotiin heiskelemaan mieluummin vaikka autotallissa. Mielensä pahoittaja on teoksena lyhyt ja helppolukuinen, mutta teoksen päähenkilö puhuu vahvaa murretta. Parvekejumalat on Anja Snellmanin romaani, joka ilmestyi vuonna 2010. Parvekejumalat on raaka ja koskettava tarina nuoren tytön kamppailusta 2 kulttuurin välillä. Romaani kertoo 2 tytöstä, somalitaustaisesta Aniksesta ja suomalaisesta Allat-Sahrasta. Teos kuvaa kulttuurien välisiä ristiriitoja. Anis haaveilee länsimaisesta elämäntyylistä, kun taas Allat-Sahra etsii elämänsä hengellisyyttä islamista.
Anniksen isä ja veljet tarkkailevat hänen jokaista liikettään, ja perheen äiti on jäänyt kielitaidottomana 4 seinän sisälle. Teos käsittelee kulttuuristen ristiriitojen lisäksi valtaa, etnisyyttä ja sukupuolirooleja. B-rappuun oli juuri muuttanut mustalaisperhe, jota Anniksen vanhemmat melkein pelkäsivät. Eivät ymmärtäneet sanaakaan niiden puheesta, ja äiti ihmetteli, kun naiset olivat unohtaneet kampoja hiuksiinsa. Olivatpa hajamielistä väkeä. Kerran joku leveä, silkeissään kahiseva nainen oli yrittänyt povata äidille pesutuvassa, ja äiti oli pinkasut sana sanomatta karkuun. Yritti vanata henkiä, äiti kertoi hengästen äiteisessä. Sellaista djinnien spiritismiä. Joskus äiti sekoitti spinningin ja spiritismin. Valoa, valoa, valoa on Ville Tuulia Huotarisen 2011 Finlandia Junior-palkinnon saanut romaani. Romaani kertoo Tšernobyl-kesästä vuodesta 1986. Teoksen kertojana ja päähenkilönä toimii 14-vuotias Maria, joka rakastuu ikätoverinsa Mimiin. Teos kertoo rakastamisen vaikeudesta ravistelevasti ja suoraan. Maria on luonteeltaan räväkkä ja impulsiivinen, eikä lainkaan helppo seurustelukumppani. Molemmilla tytöillä on omat surunsa, joita teoksessa käsitellään. Valoa, valoa, valoa. Siinä kaikki, mitä tuli mieleeni, kun näin Mimin ensimmäisen kerran rannassa. Hän seisoi selkä minuun päin. Paskainen puukoppi nojasi häntä vasten. Hän ei katsellut järvelle unelmoivasti, vaan vittuuntuneena. Niin kuin hän ei olisi odottanut minua yhtään. Tuuli pullisti hänen takkiaan selästä. Ei mikään purje. Ei niin, että hän olisi ollut lähdössä lentoon. Kunnes hän kääntyi ja näin hänen silmänsä. Palava suru, joka kohdistettiin minuun. Raja on Riikka Pulkkisen vuonna 2006 ilmestynyt esikoisromaani. Teoksen kerronta etenee 4 eri henkilön näkökulmasta. Anjan, Julianin, Marin ja Annin. Anja on keski-ikäinen kirjallisuuden professori, jonka mies sairastaa Alzheimerin tautia. Anjan mies on aikaisemmin pyytänyt Anjaa tekemään eutanasian, kun hän ei enää pysty muistamaan tätä. Julian on 29-vuotias äidinkielen ja kirjallisuuden opettaja, joka kirjoittaa myös väitöskirjaa, jonka ohjaajana Anja toimii. Julianille kehittyy teoksen aikana suhde oppilaaseensa, vaikka hänellä on vaimo ja 2 lasta. Mari on 16-vuotias lukiolaistyttö, jolla on vaikeuksia itsetuntonsa kanssa. Mari on Anjan sisaren tytär ja lahjakas kirjoittaja. Anni on Julianin 6-vuotias tytär, jonka kautta käsitellään sitä, miltä aikuisten maailma näyttää lapsen silmin. Teoksen tarinalinjat risteytyvät lopuksi ja linkittyvät kaikki toisiinsa. Mari katsoo opettajaa. Opettaja näyttää nuorelta, poikamaiselta jotenkin. Vaalea tukka kihartuu vähän niskasta ja korvien päältä. Ryhtisuora, katse sellaisen älykkään eläimen, yhtä aikaa saalistajan ja pelastajan. Opettaja selittää jotain ja kääntyy kirjoittamaan taululle. Mari katsoo opettajan selkää, niskaa, takapuolta. Sä tuijotat sitä, Tinka kuiskaa. Mari kääntää katsensa pulpettiin punastuen. Punainen erokirja on Pirkko Saisen vuonna 2003 ilmestynyt Finlandia-palkittu romaani. Teos on oma elämänkerrallisen sarjan 3. osa. Kyseessä on 70-luvun ajankuvaus ja koskettava kasvutarina. Teos käsittelee nuoren naisen identiteetin etsintää ja seksuaali-identiteetin rakentumista. Teoksen päähenkilö opiskelee teatterikorkeakoulussa ja haaveilee kirjailijan ammatista. 70-luvun Suomessa tehdään vallankumousta, jaetaan lentolehtisiä ja perustetaan SETA. Sarjan aikaisemmat osat ovat pienin yhteinen jaettava ja vastavalo. Kirjan kerronta on monitasoista ja sopii kokeneelle lukijalle. Pojat suutelevat poikia, tytöt painautuvat tyttöjä vasten ja kaikki tämä on hänelle vierasta ja tuttua. Hän on tullut outoon kotiin. Mari on Arne Nevanlinnan 2008 ilmestynyt romaani. Teos käsittelee ihmisen muistia ja muistien merkitystä elämässä. Romaanissa 100-vuotias Mari kokee elämänsä uudelleen muistinsa kautta hoitokodin vuoteessa. Romaanin tapahtuma-aikana on 1 päivä, jonka aikana Marien kunto huononee merkittävästi. Muistossaan hän palaa elettyyn elämäänsä ja käy läpi tarinansa siitä, miten hän päätyi Strasbourgista suomenruotsalaisen kirurgin vaimoksi Suomeen. Romaanin tajunnanvirtamaisesti etenevä kerronta soveltuu hyvin kokeneemmalle lukijalle. Vähitellen Mari huomasi, ettei tärkeintä ollut rakkaus, koska sitä oli tarjolla niin vähän, vaan rutiini, koska sitä oli tarjolla niin paljon. Ylös aina samaan aikaan, aamutakki ja tohvelit, tualetti vannahuoneessa, lämpötila termometristä salin isossa ikkunassa. Kauimpana kuolemasta on Elina Hirvosen vuonna 2010 ilmestynyt romaani. Romaani sijoittuu Afrikkaan ja sen kertojina ja päähenkilönä toimivat nuori afrikkalainen tyttö Esther,
ja suomalainen keski-ikäinen Paul. Teos kuvaa Esterin ja tämän parhaan ystävän Bessin voimakasta ja uskollista ystävyyssuhdetta. Teoksessa käsitellään kehitysmaiden suuria ongelmakohtia niin länsimaisesta Paulin näkökulmasta kuin afrikkalaista Esterin. Teos on raju ja inspiroiva kertomus nuoren naisen halusta ja rohkeudesta vaikuttaa ja parantaa epäkohtia. Olen luvannut hänelle turvan. Sen, että hän saa yöllä nukkua suljetun oven takana, eikä kukaan tule yöllä hänen huoneeseensa. Onnen, tai ainakin mahdollisuuden siihen. Rakkauden. Olen luvannut rakastaa niin, että hän tietää, että hoidan hänet, jos hänen sattuu. Etsin, jos hän katoaa. Olen luvannut hänelle elämän Susanina, jolla on menneisyys ja tulevaisuus, ja joku, jonka kanssa puhua niistä. Että hänestä ei koskaan tule liikennevaloissa käsiojo seisovaa kasvatonta lasta, jonka nähdessään autoilijat kääntävät katseensa. Puhdistus on Sofioksen Finlandia palkittu romaani, joka ilmestyi vuonna 2008. Alun perin Oksanen kirjoitti Puhdistuksen näytelmäksi vuonna 2007. Puhdistus sijoittui toisen maailmansodan aikaiseen Neuvostoviroon ja 90-luvun Saksaan. Päähenkilöitä on kaksi, Alide ja Zara, joiden kohtalot kietoutuvat toisiinsa. Aliden kautta kerrotaan, millaista elämä oli Neuvostovirossa, ja Zaran kautta pohditaan nykymaailman ongelmia, kuten ihmiskauppaa. Puhdistus on rankka kuvaus sodan mielettömyydestä, naisen asemasta, ihmisen uskollisuudesta ja uskottomuudesta sekä petoksesta. Romaani antaa äänen sorron ja hyväksikäytön uhreille. Teos on ajoittain rankkaa luettavaa, sillä se on todenmukainen kuvaus toisesta maailmansodasta ja seksuaalisesta väkivallasta. Hän tunnisti kadulla naisia, joista haistoi, että heille oli tapahtunut jotain samanlaista. Jokaisesta tärisevästä kädestä hän päätteli, että tuokin. Jokaisesta hätkähdyksestä, jonka sai aikaa venäläisen sotilaan huuto, tai jokaisesta nytkähdyksestä, joka saattoi johtua saappaiden töminästä. Tuokin. Jokainen, joka ei voinut olla vaihtamatta kadun puolta, kun vastaan tuli milisejä tai sotilaita. Jokainen, jonka takkimiekon vyöteisiltä näkyi, että alushousuja oli useampi pari. Jokainen, joka ei pystynyt katsomaan silmiin. Sanoivatko ne tuollekin niin? Sanoivatko ne, että joka kerta, kun menet miehesi kanssa sänkyyn, muistat minut? Jää on Ulla-Lena Lundbergin alun perin ruotsiksi ilmestynyt teos, joka voitti Finlandia-palkinnon vuonna 2012. Jää kertoo tarinan saaristoseurakunnasta ja sen uudesta papista ja hänen perheestään. Saari on kesällä eläväinen ja iloinen, mutta talven tullen sen asukkaat jäävät lähes eristyksiin muusta maailmasta. Ainoa kontakti ulkomaailmaan on postinkantaja, joka taistelee sen läpi raivoavan meren. Jää on koskettava tarina edistyneestä yhteisöstä ja sen jäsenistä. Teoksen kieli on kaunista, mutta ajoittain hieman haastavaa. Kun meri jäätyy, on pidettävä korvat auki ja oltava silmäkovana. Miten jää makaa, missä virtapaikat ovat? Missä tuuli käy? Mustat läikät sulaa, vihreät sileää jäätä, maidon siden kuin sokean silmää peittävä kalvo. Sitä on muistettava varoa. Itsestään selviä asioita. Jäänaskelit täytyy aina pitää mukana ja puukkovyöllä. Kuuntele, millä tavalla jää natisee. Älä pelkää, sillä silloin et selviä minnekään. Älä ole uhmakas, sillä silloin sinun käy huonosti. Meri on kylmä, paina se mieleesi ja syvä. Kätilö on Katja Ketun vuonna 2011 kirjoittama romaani. Kirjan aiheena ovat jatkosota ja Lapin sota. Teos kuvaa suomalaisen kätilön ja saksalaisen upseerin rakkaussuhdetta. Kirjatta sijoittuvat Lappiin, Neuvostoliiton vankileireille ja Norjan vuonoille. Kirja on raaka sydänkuvaus, joka vankileirillä keskittyy rotuerotteluun. Teos on kaikkien henkilöiden loputon elonjäämiskamppailu ja samalla tarina suomalaisen naisen epätoivosta rakkaudesta. Teoksessa käytetään paljon murteellista kieltä. Teos on sekä kielen että sisällön tasolla raaka ja julma kuvaus sodan ajasta. Rakas tyttäreni, toivon, että annat minulle anteeksi. Seison kalliolla ja katselen merta. Samassa painaamassa, jossa ensi kertaa näin valaat. Siitä on nyt 4 vuotta, 2 kuukautta ja 5 päivää. Ne lipuivat vuonolle kuin suuret leikisät saaret. Laulevat illalla minut uniin, jotka ovat olleet täällä minulle todellisempia kuin päivissä venkaava sumuharso. Unissani odottaa sinun valokauleni äitisi, ainoa, jota koskaan olen rakastanut. Lataa Mauserian ei ole enää muuta tehtävää. Olen valmistellut kaiken tulijoita varten. Kurpitse maltussa arkussa on 20 vihkoa, niistä tiedot ja koordinaatit.